Huomenta. Tänään on mun syntymäpäivä. Mä tänään 25. Kukaan ei kuulu tätä äskeistä. Mut joo, tänään on mun synttäripäivä. Mä ajattelin tehdä tästä päivästä vähän tämmöisen spesolin. Ja mä oon siis syönyt aamupalan. Niin kuin huomaat, tänään käynyt juuri suihkussa. Ja sitten tuolla on semmoinen alppiruusu juttu tuolla noin. Niin mä käyn siellä katsomassa kukkia ja nautin kaunista päivästä. Ainakin siellä näyttäisi olevan kaunis päivä. Ja mä oon siis syönyt, sanoinko mä, että mä syön jo aamupala? Musta. Mut anyways, niin sunshine. Mä oon saanut tämän joskus synttärilahjaksi. Silloin 3 vuotta sitten. Mut joo. Mutta semmosia. Nyt mulla jotenkin tuli ajatus katkaisu. Mut joo, tänään on kiva luvassa. Aion tehdä tästä päivästä itselleni hyvän. En nyt ikinä muista sen, mutta ainakin kivan ja mukavan ja semmoisen, että muistan sen silleen hyvän viimana päivänä. Koska mun mielestä synttäripäivä pitää olla kiva päivä. Ja synttäreitä pitää oikeasti juhlia. Omaa syntymää pitää oikeasti juhlia. Mä oon ollut olemassa 25 vuotta. 41. Niin sitä pitää juhlia. Mutta joo. Tästä lähtee päivä käyntiin. Ja varmaan 5 minuuttia tehdä tää meikki. Mä en oo mikään semmonen, että mä pistän kaiken maailman juttuja naamaa. Mä vaan teen tää tämmösen pienen meikin, että sit mä en todellakaan mikään meikkaa ja mutta joo, nyt tää on ihan ok. Yllätytkö? Mä lähdin etsiin mun silmälaseja niinku muualta, niin oli tässä vieressä. Mulla on nyt tukka vielä vähän kiinni, kun mä yritän saada vähän kiharaa siihen. On kahdella nutturalla tuolla. Niin mä hetken aikaa nyt annan itse vielä olla tässä. Ja sitten mä ajattelin, että mä tässä joskus 2 aikaa sitten katson, miltä se näyttää. Ja sitten mä lähden tonne keskustelemaan. Se mun kaveri pisti tuossa viestiä, niin mä ajattelin, että mä nyt vastaan hänelle, kun hän kysyy, että missä nähdään. Toivotatko sä minun puhumin hyvä synttäripäivä? Toivotatko? Toivotatko? Mä oon tullut Ullan kanssa tänne. Mikä tää Mirjamsi ja mä tilasin kakkupalan. Mikä se kakku? Porkkana kakku. Ja sitten jäätee ja juusta sämpylä. Semmosta. Mut joo, kohta me nautitaan mun synttärikakkuhetki.
No niin, tässä on minun synttäripäivä sämpylä. Ja kakkupala ja jääte ja Ullolta löytyy jäälatte ja Kroisantti. Hyvin on talte. Mä en osaa puhua. Niin, nyt ollaan käyty Mirjamsissa syömässä. Ja nyt me ollaan menossa Finlaysoniin. Tai ainakin mä. Ja Ulla menee ostamaan kukkia. Jostain kukkakaupasta. Ja tää mun mekko nyt, joka ei hyvä. Joo, niin. Mulla siis, sain viime vuonna 40-vuotislahjaksi lahjakortin Finlaysoniin, niin mä menen nyt käyttämään sen, koska se pitää 1.7. olla käytetty. Ja semmosia nyt. Mä tulin just kotiin jo. Ja mä aion nyt ottaa loppuilon ihan rennosti. Mä ajattelin, että mä nyt kävelee. Katsotaan nyt jaksaako. Kuumuus on vaan niin semmoinen juttu, että se tekee ihmisen aika väsyneeksi. Katsotaan, jos mä tästä piristyn, mutta nyt mulla on vatsa täynnä tällä hetkellä. Niin mä en nyt syö mitään, enkä mä juo mitään. Mä jatkan. Mä muuten sanoin aikaisemmin, että mä katson Pretty Little Girls, vaikka se on oikeasti Pretty Little Liars. No ei se mitään. Joo. Mutta no onhan ne periaatteessa semmosia Pretty Little Girlsia. Kuten huomaa, että alkaa haukotututtaa. Mä muuten tänä aamuna, kun mä heräsin, niin mä oikeesti, kun mä heräsin, niin siis mä en tiedä, onks mä nähnyt jotain unta tai jotain. Niin siis mä heräsin silleen, että musta tuntuu, että mä en tunne mun jalkoja ollenkaan. Siis se on ihan kamalaa oikeesti. Siis mä en tiedä, mä en muista sitä mun unta. Mä en tiedä, mitä unta mä oon nähnyt viime yönä. Mutta mä vaan yhtäkkiä heräsin siihen. Kauhea, kun mulla on kauhea. Hyvin yö. Niin mä heräsin siihen, että mulla on tunnostu. Älä jos on tuntoa. Siis se on ihan kamalaa. Hyvin kauheeta. Se oli vähän hirveä fiilis. Mä en tiedä oikeesti, mä oon varmaan nähnyt jotain unta, että mulla on niinku, mulle tunnetta mun jaloissa, niin sitten se on tullut mun omaan elämään. Omaan elämään? No kyllä en tiedä, mitä tarkoitat. Kyllä mä tiedän, mitä tarkoitat. Sovitaan, että mä en nyt puhu enää mitään. Mä en nyt vielä sano heippa. Jos mä tossa keksin vielä illalla jotain tekemistä. Paitsi, että nyt on kyllä on jo ilta. Mut joo, mä nyt varmaan aion vaan olla tässä ja katsoa valehtelevia viettelijöitä. Valehtelevat viettelijät. Ja sit se on niinku englanniksi Pretty Little Liars. Tommone! Hienosti nää mustikat täällä. Ja nyt mä maistan tätä. Okei, mä vähän luulen, että tää synttäripäivä oli tässä. Mä oon vähän laiskalla päällä. Mut mä saan olla. Kiitti, kuka toi tämän videon. Ja kiitti kaikille onnitteluista. Niitä on tullut kivasti tänään. Ja niin. En mä tiedä, ei mulla oikeastaan mitään muuta. Kai tässä tää oli tää päivä. Eipä se nyt sen kummallisemmalta tunnu olla vuotta vanhempi. Sitten taas vuoden päästä mä oon 1 vuoden vanhempi ja semmoista.
Oli kiva päivä, oli ihan lämmin päivä tai vähän liian päivää. Tosi lämmin päivä, oli kiva päivä. Ja joo, ei mulla muuta. Kiitti, kun katsoit mun videon. Kiitti tosi paljon tästä keväästä. Tästä puolesta vuodesta, kun ootte kattellut mun videoita. Mä kiitän teitä kaikki tosi paljon. Se merkitsee mulle tosi paljon, että katsotte näitä videoita. Kun mä tein näitä ihan omaksi ilokseen. Ja sitten saa muistella. Muistella sitten vanhana keinustuolissa, kun tein niitä YouTube-videoita. Ja niin. Ja tämmöstä. Mut joo. Huomenna mä alan sitten editointa, tai siis miksi mä puhun huomisesta, kun tää tulee keskiviikkona ulos. Mut joo. Mulla alkaa sitten oikein kunnon siivoaminen täällä kotona ja tota ristitään sormet, että saa kämpän ja pääsen muuttaa Avantaalle ja semmoista. Ja seuraavan kerran, kun mä teen video, niin se on sitten Vantaalta. Kiitos teille paljon tästä puolesta vuodesta. Edelleen uudestaan kiitän teitä. On tosi ihanaa, kun katsottu mun videoita. Mä oon tosi kiitollinen. Edelleen. Toisen kerran vielä tänään. Kiitos. Sanoks nuppu jotain? Sanoks jotain? No ei se nyt sano mitään. Nuppu kiittää kyllä teitä. Mutta ei muuta. Kiitos. Ihanaa heinäkuuta. Syökää herkkuja, mansikoita, kaikkea, että kesään kuuluu, käykää mökillä, rakastakaa toisianne ja arvostakaa toisianne ja olkaa toisille, eiks niin, olkaa toisille ne mukavia ja semmosia. Eipä mulla nyt muuta. Ei kuoliks mulla vielä jotain. Hei, ihanaa lomaa teille ja ne, jotka on hartaa töissä, niin tsemppiä töihin ja tällaista. Ja kyllä ne lomat sieltä sitten tulee, kun ne tulee. Jes. Mutta minä sanon nyt heippa ja me nähdään elokuussa Vantaalla.